Palataan siis taas striimiin. On Aarimetsä Pokerimanialta ja vieraana on Kaulis 84. Vieläkö sieltä Porista asti kuuluu tänne? Joo. Eli. Mä otin vielä muistuksen, eli miten blindien puolustaminen eroaa Starsilla ja Winamaxilla. Et jos me aletaan miettiä, että ok, miten me saadaan se kaikkein helpoin? Otetaan pelkästään positioittain, niin me nähdään noi blindien puolustukset. Niin me tehdään more filters, sites, ja tää erityisesti toimii, eli tässä kohtaa mä oon tehnyt aliaksen, mikä on kaudessa 84, jossa on kaikki sun pelaamat, kaikki nämä eri siteit samassa aliaksessa. Joo. Mitä mä suosittelen, että teette, koska siitä aliaksesta saa kasattua laajempia tietokantoja. Monella saitilla pelaajat pelaa pääpiirteittäin samalla tavalla, jos pelaa samoja pelejä. Ja sitten täältä saa kuitenkin aina purettua sen, eli tänne saa asetettua filterin, että miltä tilanne näyttää vaikka Winamaxilla. Kun me laitetaan toi filteri päälle, nyt otetaan tosta print screeni. Mä heitän sen tänne toiselle näytölle. Ja tästä me nyt nähdään, eli se, että miten usein kipataan blindi pieneen reissuun. Iso blindia kipataan noin 50%, pikku blindia kipataan 76%. Mä itse asiassa väittäisin, että toi aika lähellä sitä, mitä se olisi myöskin Arsilla. Mut vises. Onko tässä nyt kaikki kädet vai vaan mun? Tässä on ainoastaan Winamaxin kädet. Niin, mutta Winamaxin kaikki pelaajat vai vaan minä? Vain sinä. Oliko sä kiinnostunut siitä, miten muilla pelaajilla blindien puolustus? Mä ajattelin sillä tavalla niin overall kaikki pelaajat. Okei. Okay. Sitten vaan tehdään eri raportti, eli sitten me käydään katsoa kaikkia muita pelaajia. Ja tosiaan tää on hyvä, että tänne kannattaa tehdä paljon raportteja. Täällä on mullakin varmaan 40 raporttia, saman verran quick-filtreitä, millä pystyy niin raportteihin laittaa lisää detailia. Joo, mä en ole koittanut kerätä, joko löytyy jostain. Mutta tässä kohtaa, jos me otetaan kaikista muista pelaajista, niin mä luulen, että me saadaan aika hyvä otejoukko, jos me otetaan pelkästään toi pelaajan positio. Et laittaa se, että se on aina, katsotaan miten pelaajia se ison blindin puolustaminen, mä luulen, että siinä on, jos on eroja, niin se löytyy sitten siitä. Elikkä nyt meillä olisi 1505 kättä, että vihut on ollut isossa blindissa. Me etsitään täältä, että se on jossain. Bolt to steel open shove 62,7, bolt to steel small race 48,1. Mä itse asiassa otan notepadin muistiin, se on helpompaa. Ja sitten voidaan vielä katsoa, miten se Winamaxilla eroaa siitä, että silloin kun pelaaja, joka reissaa, on pienessä blindissa, kuinka usein Winamaxin jannut puolustaa pienen blindin avausta vastaan. Tässä on totta kai meillä on vasta 65 kättä, eli itse asiassa nyt voisi sanoa, että tässä ei ole. Otejoukko menee liian pieneksi. Joo, niin menee. Että me ei edes haluta katsoa tätä, ja yleensä kannattaisi katsoa, kuinka monta kättä meillä on jossain tietyssä kohdassa. Ja sitten, jos haluaa, niin kun, että miten Winamax toimii, miten koko muu maailma toimii, niin jokaisesta näistä filteristä sä voit valita sen ja heittää not. Eli onko se ennemmin kiinnostunut, miten Winamax ja Stars eroaa, vai onko se kiinnostunut enemmän siitä, miten Winamax ja koko muu maailma eroaa? Siihen voisi valita koko muu maailma. Okei. Okay. Eli silloin me laitetaan se, että me voidaan laittaa jokaisesta filteristä not-filteri myös. Eli toi niinku poistaa tuo valinnan, mikä siinä on. Se ei poista sitä valintaa, vaan tässä kohtaa se ottaa huomioon kaikki semmoiset saitit, jotka ei ole Winamaxia. Niin, sitä mä niinku tarkoitin.
PS2011 sanoi, että kannattaako filtroida tuo vaan Cityn sarakkeeseen. Tuossa kohtaa PS2011 sanoi, että tuo vaan Cityn tai ton, että tuo filterin mukaan siihen, että millä paikalla ollaan. Niin se ei toimi tämmöisessä koko populaation raportissa, että jos me jaetaan vielä tää sarake useammaksi. Sitten se toimii, jos tehdään kustomistatteja niin, että me laitetaan erikseen se, että miten paljon vihu tekee BB:stä tai miten paljon vihu tekee SB:tä vastaan vastaavia tempauksia, mutta yleisesti jos me ollaan meidän omista statseista kiinnostuneita, niin me pystytään filtteröimään tai me pystytään heittämään helposti tämä, että laitetaan vaan lisäkriteeri tähän. Mutta silloin kun me halutaan koko porukan statseja, niin silloin me joudutaan käyttämään käytännössä bitfilteriä siihen. Ja jos me katsotaan, miten koko muu maailma eroaa, nyt mä en ymmärrä. Nyt mä en ihan ymmärrä PS2011, voisitko tarkentaa tota, että Paul vs. Small Race on 54% about. Elikkä me nähdään, että muualla maailmassa kipataan enemmän kuin Winamaxilla. Ja toki me voidaan miettiä, että johtuuko se struktuurista. Elikkä me voidaan miettiä vaikka tänne, että me voidaan lisätä vielä se, että me käydään lävitse ainoastaan semmosia tilanteita, missä efektiivinen stäkkikoko on alle 30, niin silloin me poistetaan tilanteet, jossa Winamaxilla on syvemmät stäkkikoot, mikä vaikuttaa sitten muun muassa siihen, että kuinka paljon. Joo, siis mulla on semmoinen näkemys, että ne vaikuttaa siihen todella paljon, että kun siellä on deep stackkejä niin paljon. Siellä on niin kuin sitä käytännön tilaa enemmän. Me katsellaan, että jos niiden tämä ei muutu mihinkään, eli sitten myöskin, että alle 30 pb syvänä muualla maailmassa ihmiset kippaa pientä reissua vastaan 57% ja puskua vastaan 65%. Eli mä epäilen, että se on Winamaxilla sitten vielä enemmän, jos se on muu maailmasta on verran. Me katsotaan, koska tässä pitäisi se struktuurin vaikutus pitäisi poistua silloin, kun me katsotaan vain alle 30 ison painon stäkkikokoja. Et sitten tietysti, jos Winamaxilla ei olisi noita anteja mukana, se vaikuttaisi todella paljon. Siellähän ante tulee käytännössä aika myöhään mukaan. En muista yhtään ulkoa, että milloin. Joo, siis tämä on kans näitä asioita, että mä en Winamaxilla itse ole pelannut ikinä, niin mulla ei ole hajuakaan niistä struktuureista, joten se on vähän. Ja huomataan, että Winamaxilla näyttää olevan pelaajapuulissakin, että Winamaxilla näyttää olevan tilanne, että myöskin samoilla stäkkikoilla, niin jos me verrataan muuta maailmaa ja Winamaxia, niin tuntuu olevan, että Winamaxilla aina puolustetaan isoja blindeja löysemmin. Joo, siis tuo täsmän onhan just sitä, että mun peli niin se on muuttunut silloin, kun mä siirryin Winamaxille just tämän takia. Tämän takia mä puolustan PP:t niin todella paljon enemmän. Mut siis se, että yleisesti ottaen sä et halua lähteä muokkaamaan peliä sen osalta, että mitä muut pelaajat tekee siitä samasta positiosta. Et jos meillä on luottamus, että meidän strategia on parempi kuin mikä meidän vihun strategia on, niin
mehän ei haluttaisi silloin vaihtaa strategiaa semmoiseen strategiaan, joka on huonompi. Eli mehän haluttaisi pelata vaan parhaalla mahdollisella strategialla. Ja jos me uskotaan, että strategia, jossa me ei puolusteta enempää, olisi parempi, niin meidän ei kannata ottaa vihusta mallia. Vaikka tiedän, että se on kauhean helppo ottaa vihuista mallia, jos vihut pelaa aina tietyllä tavalla, niin mennä siihen samaan suuntaan. Siinähän se vähän onkin, kun tuosta ei ole semmoista niin kuin varmaa tietoa, kumpi on sitten parempi. Mutta siis ton osalta, että jos me aletaan miettimään sitä siinä, että jos meillä olisi vaikka 100 000 kättä, niin mä sanoisin, että me saataisiin, että 100 000, 200 000 kättä, jotain sinne päin, niin saisi jo erikseen käsille filtteröityä, että sit mitä käsiä on näkynyt kohdassa, ja saisi filtteröityä useamman käden avulla sen, että miten paljon on, mutta se, että meidän ei pitäisi, meidän omaan strategiaan sen ei pitäisi vaikuttaa, miten muut pelaajat pelaa saman tilanteen, tai se vaikuttaa siinä mielessä, koska sitten me voidaan myös miettiä, että miten muut näkee sen meidän tilanteen. Mutta siis se, että yleisimmin se, mikä vaikuttaa eniten siihen, miten paljon me halutaan puolustaa isolta blindilta, niin sen pitäisi olla se, että minkälaisia rangeja vihut pelaa. Eli meidän ei pitäisi miettiä sitä, että ok, muut pelaajat puolustaa enemmän isolta blindilta, että mäkin haluan puolustaa enemmän. Vaan sitten pitäisi miettiä se, että sille pitäisi olla perusteet, että joko muut pelaajat pelaa huonommin, vähemmän aggressiivisemmin postflopissa, jolloin mun kannattaa puolustaa enemmän, koska mä teen parempia päätöksiä postflopissa. Tai sitten se, että muut pelaajat pelaa löysempiä rangeja preflopissa, jolloin myös mä voin laajentaa rangeani preflopissa. Eli me ei haluta nähdä sitä, mitä vihut tekee samassa tilanteessa, vaan me halutaan nähdä, että mitä vihut tekee siinä tilanteessa, mikä johtaa siihen. Eli periaatteessa me pitäisi selvittää, millaisia rangeja nuo vinamaksilla availee ja pelaa. Aivan, että jos me ollaan tähän vinamaksilla, jos me halutaan tehdä muutoksia siihen, että me tehdään saittikohtaisia muutoksia, niin silloin me haluttaisiin käydä nimenomaan lävitse sitä, että miten se eroaa, että onko siellä merkittävää eroa siihen, miten paljon pelaajat avaa vaikka napilta, että kuinka paljon me pystytään pelaamaan nappia vastaan, tai miten paljon pelaajat avaa kutoppista. No se on ajatuksenakin vähän semmoinen, että tulee ensimmäisen mieleen, että pitäisi olla kaksi erilaista pelikirjaa, kun alkaa semmoista tekee. Ei välttämättä. Koska meillä voi myös lopputuloksena olla se, että pelaajat ei pelaa merkittävästi eri tavalla. Niin. Jos meidän lopputuloksena on se, että pelaajat ei pelaa merkittävästi eri tavalla, me voidaan pelata samalla pelikirjalla perustellusti. Ja Joel H. sanoi, että eikä mitään saittikohtaisiin muutoksiin, vaan pelaajakohtaisiin muutoksiin. Jos meillä olisi kahdella saitilla, jos meillä on selkeästi eri tavalla pelaava pelaajapuuli, niin silloin se, minkälaisia oletuksia me tehdään täysin tuntemattaan sitä pelaajasta, muuttuu. Ja totta kai merkittävimmät muutokset, mitä me tehdään pelikirjaan, on sen pelaajan mukaan. Mutta jos on kaksi saittia, että sanotaan vaikka, että siellä muuttuisi reippaasti se, että olisi täysin vastaava tilanne ja vihuirangit muuttuvat 10% tilanteeseen, niin totta kai siinä kohdassa niin me tehtäisiin melko isoja saittikohtaisia muutoksia. Eikö niitä voi sitten sillä lailla, että yhdistää ne saitit ja hakee siitä jonkun keskiverto? Joo, siis saitit voi yhdistää ja tekee keskinkertaisen, mutta se, että jos mä nyt heitän omasta elämästä esimerkin, niin se strategia, mikä on optimistrategia PokerStarsin hypersittareihin, on aika erilainen optimistrategia kuin mikä on 888 6-max superturboihin. Ja periaatteessa johtuu siitä, että regutkin pelaa merkittävästi eri tavalla ja keskimäärin pelaaja pelaa merkittävästi eri tavalla 888 PokerStarsilla. Mistä kai se tommonen mahtaa johtua? Mun mielestä 888 pelaajat on, tai pelaajapuuli on keskimäärin heikompi ja regut on vähemmän aggressiivisia. Regujen ei ole ollut tarvetta hakea edkejä muita reguja vastaan, koska edkejä on saatavilla koko pelaajapuuli vastaan joka tapauksessa, kun koko pelaajapuuli on heikompi. Niin silloin regujen optimistrategiaksi on myös muodostunut, regujen käyttämäksi strategiaksi on myös muodostunut passiivisempi strategia ja myös se, että
esimerkiksi reissuja kohtaan pelataan selkeästi tiukemmin kuin Starsilla. Merkkejä on selkeästi helpompi saada 888 kuin Starsilla. Se on oikeastaan itsekin huomannut kaikissa peleissä, että kaikkea muua se on helpompaa kuin Starsilla. No, se on taas näitä, että sekin riippuu, mikä on helpompaa, että riippuu, että joillain saiteilla varmasti on, mutta sitten on se, että esimerkiksi sittareiden osalta on ollut se, että Starsilla on ollut tiettyjä paikkoja, että siellä on reikki on pienempää alun perin, niin se, että vaikka muilla saiteilla pelaajapuuli voi olla heikompi, niin jos on korkeampi reikki, niin voi olla se korkeampi reikki vielä periaatteessa sen kaiken edun. Joo. PS2011 sanoi, että isossa kuvassa Vinan pelaajat ei puolusta BBstä yhtä enempää LP-avauksia vastaan. Voi olla, ja se, että tässä nyt näkyy sen, että jos me katsotaan, että minkälaisia otejoukkoja meillä on 800 kättä YMS täällä, niin jos me katsotaan, että meillä on noin 3-4% erot, niin se menee vielä niin täysin virhemarginaalin sisälle. Eli Vinamaxilla pelaajat voi, se, että pelaajan yleinen strategia voi olla hyvin samanlainen tietystä tilanteesta. Niin no PSL on ainakin niin iso tietokanta, varmaan Vinamaxilta osaa sanoa. Niin PSL, että jos on isompi tietokanta, niin kannattaa sanoa, mutta tässä näiden statsien perusteella, mikä on, niin kuin isossa kuvassa voidaan sanoa, että Vinamaxilla puolustetaan, että yli 30 ison blindin stackikolla, mä oon melkein varma, että tämä Kauriin otejoukko riittää jo siihen, että pelaajat puolustaa Vinamaxilla pientä reissua vastaan selkeästi laajemmin. Joo, siis tuohon. Eroa mä en usko, että on, mutta pieniä reissuja vastaan mä uskon, että 6% ero muodostaa jo selkeän ero. Joo, siis ei tarvitse edes matemaattisesti niin kuin näyttää. Tuo näkee ihan pelaamalla jos jää. No, siinä on myös näitä asioita, että jos me lähdetään kysymään joltain pokerin pelaajalta, että just esimerkiksi että ei ole olemassa onnekasta pokerin pelaajaa, kaikki on vähän heikko onnisia, mutta sitten kuitenkin siellä on aina niitä pelaajia, että sitten jos katsoo dataa, niin siellä on kuitenkin pelaajia, jotka on runnannut yli EV:nsä. Joo. Ja on vaikka se, että jotkut sanoo, että en mä ikinä voita flippejä, ja sitten laittaa jostain PT4 edellisestä stat-flippiin, niin voi olla, että siellä on mennyt 55-45 viimeiset flipit mennyt omalle puolelle. Mutta monella on vaan se, että se on helpompi saada semmoisia tunteita, mitkä ei ole faktapohjaisia, kuin se, että on saada dataa, joka ei ole faktapohjaista. Joo, siis tuohan kaikessa niin kuin just tuo, että sen näkee numeroina. Se ei ole kaikki kaikessa, sen näkee numeroina, mutta sillä pystyy vahvistamaan tai sillä pystyy, että pystyy menemään semmoisella myytinmurtajan asenteella, eli se, että sulla on joku ajatus, että esimerkiksi se, että jos sä oot nähnyt Vinamaxilla, että susta tuntuu, että sua puolustetaan enemmän, niin nyt tässä samalla saat työkaluja siihen, että millä sä pystyt varmistamaan sen, että puolustetaanko oikeasti enemmän. Eikö siinä tule mukaan myös sekin skenaario, että jos mä kerran itse avaan jostain SPS 70%, niin totta kai PP puolustaa enemmän. Sitten tässäkin on se, että nämä pelaajat pelaa, tai tässä on pelaajien pelit on kaikkia muita pelaajia vastaan, eli ei ainoastaan sua vastaan. Eikö niin tietysti joo. Ja se, että jos sä itse puolustat tai sä itse avaat reippaasti enemmän, niin jos me oletetaan, että vihut seuraa peliä hyvin ja tekee päätöksiä muiden pelaajien rangen perusteella, niin vihujen teoriassa pitäisi silloin puolustaa enemmän. Eli jos me oletetaan vaikka semmoinen, oletetaan isommissa peleissä, että mä oletan, että siellä vihut pelaa noin 60%. 60% keskimäärin pienestä blindista. Mä en muista, että sun blogissa saattaa olla hyviä, joku pari kolme tai neljä sivua sitten, hyviä kommentteja semmoilta pelalta on isoja tietokantoja. Mutta mä olettaisin, että silloin kun pelaajat avaa enemmän, niin kuitenkaan puolustukset ei avaudu samassa suhteessa. Mutta siinä mielessä mä sanoisin, että
myöskin se, että jos verrataan jotain, joka pelaa Midstakes, MTT tai pelaa näitä 50 sentin pelejä keskimäärin, niin mun mielestä optimistrategia on selkeästi eri, mikä, sit, mikä just riippuu siitä, mitä keskimääräinen pelaaja pelaa. Ja just se, että optimistrategia on eri esimerkiksi sen osalta, että miten me voidaan pelata set-mainauskädet, mitä enemmän meillä on reguja pöydässä, sitä vähemmän kannattavaa set-mainaus on, koska regut harvemmin pelkästään limppaa perässä, vaan sieltä tulee korotuksia. Ja myöskin sit set-mainauskäsien osalta, että jos tulee paljon pieniä kortteja, niin randomipelaajat katkee iloisesti parilla ylikortilla, että kun niillä on niin hyvä S-hai, ja sitten taas regut, niin jos joku on limpannut ja pysynyt mukana potissa, ja se on ollut selkeä set-mainaustilanne, ja loppi on joku kakkonen, vitonen, kymppi, niin harvoin ne siinä kohtaa lähtee katkeamaan aggressiivista pelaajaa vastaan. Palataan vielä, että tämä taisi olla pari kättä, mitä me ei ole käyty lävitse vielä. Mutta se, että jos sulla on jotain kysymyksiä, niin nyt on, voisin sanoa, että nyt on yksi parhaista ajoista kysyä. Kysyy, eli tämä on se, että mä muistan, että sä oot heittänyt. Ja se on Bababui sanonut meidän Twitchin chattiin, että ei ole olemassa onnekasta pelaajaa, että pingaahan. Semmoinen on kyllä olemassa, se on ihan varma. Joo, siis ei, mä oon sitä sanonut, että kun oon lukenut noita uutisia Riihimäeltä, että siellä on tosiaan Riihimäellä, niin siellä on pari juttua, mikä on. Että siellä sanotaan, että siellä on onnekkaimmat ihmiset, myöskin se, että siellä on mulkuimmat pysäköinninvalvojat. Eli ne on tehnyt Pirun kanssa semmoisen pienimuotoisen diilin siinä. Eli optimipeli on se, että jos Riihimäellä muuttaa, niin muuttaa ilman autoa. Ja jatketaan eteenpäin. Tämä on itse asiassa käsi, että missä pitäisi ottaa, toisten ottaa nämä pelaajien kädet pois. Mutta tämä on käsi. Me avataan seiskapari. Meillä on jälleen meillä on 12 adjustettua isoa vain. Ja sitten tulee tilanne, että siellä maksetaan, siellä painetaan. Itse asiassa tämä on kyllä niin ohuilla stäkeillä, että tämä on ihan jees. Tämä oli nopeasti, mä vaan katsoin sen, että mikä on tilanne siinä, että täällä on kaksi reippaasti isompaa, kun mä katsoin stäkkikoon väärin. Tuossa ei ollut mitään syytä ottaa tuota esille. Ok. 97 suittari. Me ollaan pienessä blindissa ja isolla blindilla on reippaasti 10 ison blindin stäkki. Mitä tehdään? Pusketaan. Kyllä, tämä on käsi, joka saa todella paljon etua siitä, mitä useammin pihu kippaa. Tämä on käsi, jolle tulee todella selkeät edut siitä, mitä useammin pihu kippaa. Ja tämä on myöskin käsi, että tällä on niin paljon arvoa itse kätenä, että me ei haluta minreissu kipata tätä. Jos en minreissataan, vihu puskee. Joo, siis sen takia tämä on ihan pommipeli tälle. Erittäin hyvä huomio. Ja tämä on, mitä varten mulla oli tämä mukana, että mä ajattelin, että katsotko sä riittävän hyvin efektiivisiä stäkkikokoja. Elikkä tässähän kohtaa ei ole mitään väliä sillä, että meillä on itsellä 30 ison blindin stäkki, kun kuitenkin tässä pelissä me voidaan maksimissaan voittaa se noin 9 isoa blindia. Tai hävitä 9 isoa blindia. Eli riskituottosuhde, se on ihan niin kuin meidän puolelta se. Se on meidän puolella, mutta tosiaan se, että tähän kohtaan on suurimpana kysymyksen on se, että onko efektiiviset stäkkikoot hallussa, että mitä se tarkoittaa käytännössä. Se menee aina pienemmän stäkin mukaan. Se menee ei pienimmän stäkin mukaan. Jos me vaikka katsottaisiin täällä näitä pelaajia, minkälaisia efektiivisiä stäkkikokoja eri pelaajilla on, niin jos me lähdetään Real Nutsista eteenpäin, niin silloin takana pelaajia, joista kaikilla on isommat stäkit kuin sillä. Eli silloin sen oma stäkki olisi se, joka on efektiivinen stäkki. Sitä mä enkö tarkoitti, että sen niin kuin pienemmän stäkin mukaan. Mutta jos meillä on sitä Zoproso, silloin on kolme pelaajaa takana. Mikä Zoproso on efektiivinen stäkkikoko on tässä tilanteessa? No eikö se ole silloin sen oma stäkki? Miksi? No se ei voi voittaa enempää kuin se omastakin. Tai se ei voi voittaa enempää, eikä se voi hävitä enempää.
koska täällä on isompi stäkkinen pelaaja STI-77 takana, että silloin se ei vaikuta, että täällä on kaksi pienempää stäkkiä takana. Eli tosiaan efektiivinen stäkkikoko on aina se isoin mahdollinen määrä, mitä voidaan voittaa tai hävitä kädessä. Joo. Ja tämä oli se, että mä vaan otin ton tosiaan kysymyksen sitä varten, kun sä sanoit siinä sen, että se on sen pienimmän stäkkikoon mukaan mennään, että saadaan esimerkki tohon, että jossa. Mutta tossa on se, että sä oot näköjään ymmärtänyt sen asian oikein, mutta se, että joo, siis tuli vaan. Mulla menee tääkin ihan autopilotille, en mä ajattele sitä sillä lailla, että mä sanoisin sen. Mutta tämä taas oli itse asiassa viimeinen käsi, mikä oli tässä näin. Ja nämäkin oli, tässä oli kaksi kättä, mitkä oli voitettu, mutta mun mielestä se, että meidän strategia ei ollut paras mahdollinen kädessä, mikä on voitettu. Mitä tämä on merkkailut tähän. Ja tähän kohtaan mä sanoin, että onko sulla kysymyksiä? Nyt aletaan olla aika lailla loppupuolella tämän julkisen yksityispalveluksen osalta. Ja olen yrittänyt painottaa tässä sitä, että miten täältä datasta saadaan enemmän juttuja irti, kuin se oli sun toiveena ennen valmistusta. Ja miten tosiaan käytetään tarkemmin hyödyksi PT4:sta. Ja jos nyt on tosiaan jotain kysymyksiä, niin nyt on erittäin hyvä aika kysyä, kun voidaan tehdä ihan livenä vastauksia kysymyksiin. Mulla ei nyt tule mitään mieleen, mutta pistäkää joku muu sinne chattiin kysymyksiin. Mutta se, että mitä mä otin, tai mitä tässä kohtaa on hyvä ottaa esille, että mun mielestä sulla tässä pelissä, että kun sieltä korjaa ne pari asiaa. Eli se, että kuinka paljon me, aika paljon tulee korjaantumaan sillä, että me pelataan vähemmän huonoista positioista, että etupositioista me pelataan pienempää määrää käsiä. Ja myöskin se, että myöskin sit se, että jos joku avaa etupositiosta, että me ei pelata, että meidän ei isosta blindista ei ole pakko pelata kaikkia käsiä vastaan. Ja tuolta tuli YLB:ltä tuli hyvä kysymys. Miten kauris meinaa tämän valmennuksen jälkeen kehittää peliä? Siinä onkin hyvä kysymys ja oikeastaan aika vaikea, kun tässä on nyt, jos tuo pitäisi niistä etupositioista ruveta miettimään sitä peliä ja sitten sitä PP-puolustamista muuttaa ja sitten taas toisaalta pitäisi noita tietokantoja ruveta käymään läpi. Ja mutta nämäkin on asioita, että tässä on se, että nämä menee vähän niin kuin samaan suuntaan. Mä tuun antaa sulle tuossa semmoiset valmiit ranget, millä tulee vähemmän pääseen ongelmiin. Tai mä tuun postaan ne varmaan sun blogiin, että missä on se, että mitä tästä valmennuksesta tulee jäämään käteen. Että täällä on sitten vielä tämmöisiä isompiakin juttuja, mitkä jää käteen. Mutta sitten se, että se nyt on aika helppo, että sitä lähtee kokeilemaan, että miten sä kavennat rangeen. Mutta nyt se asia, mitä tänään on mietitty, on se, että millaisia rangeja yleisesti ottaen näillä vihuilla on, niin mä sanon, että sitä sun kannattaa jatkaa, eli käydä ne kaikki aukot lävitte. Et ok, minkälaisia käsiä useimmiten voidaan olettaa, että vihuilla olisi jossain tilanteessa, että sit kun ne itse avaa, ja myöskin, että minkälaisia rangeja vihut, että minkälaisia rangeja vihut pelkästään maksaa eri positioista tulevia avauksia vastaan. Ja myöskin se, että just siitähän tulee samalla, että minkälaisia rangeja vihut puolustaa varastuksia vastaan. Tärkeimpiä juttuja on just se, että miten vihut puolustaa ryöstöjä vastaan, näiden viimeisten positioiden ryöstöjä vastaan. Miten usein vihut tulee kolme bettaamaan niitä ryöstöjä, koska se tulee vaikuttaa erityisesti siihen meidän noin 20 ison blindin peliin. Todella paljon, että minkä verran vihut kolme bettää ja minkälaisessa suhteessa se on. Ja sieltä tuli Boikilta myös hyvät kysymys. Mikä sun tavoitteet on pokerin suhteen? Tavoitteet on varmaan yksinkertaisesti voittava pelaaja. Se vaikuttaa aika lailla laajalta tavoitteelta. Se on aika laaja käsite, mutta kuitenkin kun mä pysyn harrastepelaajan todennäköisesti, niin harrastuksena tietysti voittaa rahaa. Se on aina mukavampaa, että kun sitä yleensä pidetään, että harrastuksen
harrastuksen määritelmänä on se, että kaikki käytettävissä oleva aika ja raha menee harrastukseen. Näin. Mutta se, että pokerin osalta on ihan kiva, että se voi olla harrastus, johon ei me kaikki rahat menee, vaan kaikki aika. Sillä lailla pääsee aika hyvin johonkin. Itse asiassa nyt mä huomaan, että tuolla mun kamera on ollut ihan väärässä paikassa. Se on mennyt kaikkien näiden filttereiden päällä tuolle. Se on vähän ollut ikävää, mutta se, että... No mä tiedän, mitä siellä vasemmassa alakulmassa on. Juu. Mut softa on tuttu. Nää on aina sit semmosia asioita, että tässähän kohtaa löytyy taas paljon työtä sen osalta, että... Koska mun mielestäni pokeri on matematiikkapeli, joka on vaan naamioitu korttipeliksi. Joo, niinhän se. Ja kaikki lähtee rangeista. Et jos meillä on tiedossa, minkälaisia rangeja, eikä sen tarvitse olla tarkkaan tiedosta, jos meillä on haju, minkälaisia rangeja vihut vaikka pelaa joka positiosta, minkälaisilla rangeilla vihut vastaa pieneen korotukseen mistäkin positiosta, niin... Me ollaan aika paljon edellä silloin jo kaikkia vihuja, jos me aletaan sit sen jälkeen miettimään siltä kannalta, että mitä meidän itse kannattaisi pelata tietyssä tilanteessa. Ja tämän koko populaation raportin tekoa mä en ole ottanut tässä kohtaa esille, koska PS 2011 laittoi ihan loistavat ohjeet koko populaation raportin tekemiseen tuolla. Koko populaation raportin tekemiseen tuolla. Kauris 84 blogissa. Onko tähän kohtaan kommentteja? No ainakin se, tuo kun mä puolustan laajasti PP:t, niin mä luulen, että se ei ole mikään kauhean vaikea muuttaa. Mä olen kuitenkin muuttanut se tuohon suuntaan just, että mä puolustan todella laajasti. Mutta siis sekin, että nyt kun me nähdään esimerkiksi täällä, että minkälaisia rangeja on vihuilla, että kun ne muuttuu tästä, niin kuin, että ne avaa 13%, avaa 16%, avaa 29%, niin me varmaan siitä nähdään aika helposti kuitenkin se, että jos meidän strategia on puolustaa noin 30-40% rangella jokaista kohtaa vastaan, se 30-40% range muuttuu aika paljon, tai miten se pelaa 13% rangea vastaan, niin miten se pelaa 29% rangea vastaan. Jos mä oon niin oikein käsittänyt, niin sillä hävitää käytännössä kaikilla muilla paitsi napin ja SP:n avauksilla. Ja SP:n avauksia vastaan sä puolustat melkein 70%. Ja yleisesti ottaen tosiaan SP:n avauksia vastaan, että YLBkin otti kommentin siitä, että on aika vaikea kipata. Aika vaikea kipata SP:n avauksia vastaan. Siinä se, että mitä enemmän vihut pelaa ja se, että varsinkin mitä korkeammille tasoille mennään ja vihut tulee olemaan aggressiivisesti SP:stä, niin silloin me pystytään pelaamaan myös enemmän käsiä. Noilla voi ehkä vähän painaa jarruun, mutta mä laitoin sinne tuohon Kauriin kääntöpiirin tähän PowerPointiin, mä laitoin, että se on hyvä juttu, että SP:stä SP-avauksia vastaan pelataan laajasti. Sieltä tuli kans YLBltä hyvä kysymys, että milloin Kauris arvioisi, milloin olisi hyvä hetki ottaa lisää valmennusta? Tämä on itse asiassa kysymys, mitä mä en ole koskaan kysynyt valmennuksen jälkeen keneltäkään. Kerta se on ensimmäinenkin. Mitkä sulla on ajatukset siihen, että onko se, että ensinnäkin tässä on semmoinen kysymys, minkälaiset fiilikset nyt on jäänyt käteen, että onko tämän jälkeen ajatusta, että valmennusta myöhemmin kannattaisi ottaa, vai onko ajatusta se, että täällä on puhuttu vaan semmoista asioista, mitkä sä oot tiennyt aikaisemmin? Siis ensimmäinen ajatus on se, että eihän tää nyt mihinkään riitä. Kyllä sitä niin kuin valmennusta täytyy lisää ottaa, ei tää riitä vielä mihinkään. Mut se, mitä useimmiten valmennuksissa, että mä oon nyt koittanut eri asioita eri valmennettavien kanssa ja vähän nähnyt sitä, että mikä toimii ja mikä ei. Niin yksi, mikä on vaikeimpia asioita valmennuksen osalta, on se, että ei lähde puuttumaan pieniin ongelmiin, vaan se, että yrittää yleensä se, että kuten mä sanoin, että yleensä tulee sellainen olo, että tekee
Että sitten kun näkee jonkun virheen, niin tekee mieli vähän puuttuu jokaiseen virheeseen. Mutta sitten se, että jos yrittää pitää parissa kolmessa isommassa asiassa, niin useimmiten on huomannut vaan se, että jos on pystynyt pitämään valmennukset semmoisessa, että se pysyy tiiviissä nipussa ja on se, että siellä on pari kolme asiaa, mihin keskittyy, niin silloin on helpompi jatkaa. Tämä on ehkä vähän semmoinen, että mitä enemmän on käsiä, että mitä enemmän on, että yleisesti ottaen valmennukset menee ehkä siihen suuntaan, mitä on ollut MyGame. Itse asiassa mä olettaisin, että MyGamein julkinen yksityisvalmennus taitaa olla sen, mitä sunkin kannattaa katsoa. Joo, mun on pitänyt katsoakin se uudestaan. Et mä menen uskoin, että teillä on aika samoja juttuja. Ja sinne mä oon muun muassa listannut ihan niin kuin alusta asti, mitkä on semmosia rangeja, millä ei joudu ongelmiin, mitkä on vähän tiukempia. Ja just se, että noiden blindeista sen pelaamisen ongelma on just se, että pelataan aika samoja rangeja jokaista avaavaa positioa vastaan. Ja se, että mitä, sit jos aletaan muuttaa sitä siihen, että niitä etupositioita vastaan ei pelata ihan niin laajaa rangeja, pelataan sitten myöhäisempiä positioita vastaan, että reagoidaan siihen, mitä vihut yleensä tekee, niin sillä saadaan paljon hyviä asioita aikaan. Ja yleensä ottaa just se, että sit kun on, mitä enemmän on korjattavaa, niin sitä enemmän on sit näitä kahden kolmen asian juttuja. Ja yleisesti ottaen valmennuksissa aina, että jos hommat menee hyvin, niin aina kun tulee seuraava valmennuskerta, niin silloin pystytään käymään pienempiä juttuja läpi. Eikö se mene vähän niin kuin silloin, että mitä enemmän sitä valmennusta ottaa, niin sitä pienempiin asioihin kerkee perehtyä? Silloin kerkee perehtyä sitä pienempiin asioihin ja sitten kerkee puhumaan myös semmoisia asioita lävitteet, että ok, mä oon nyt koittanut vaikka tätä, että mä oon koittanut pienentää sitä, että mitä mä avaan etupositioista, mä oon koittanut sitä. Ja sitten se, että sit saa kuulla, että onko fiilikset semmoista on toiminut, onko täytynyt muuttaa, onko sulla helppo muutos, onko sulla vaikea muutos. Niin ne on kans asioita, mitkä sitten menee pidemmällä. Ja tässäkin on nyt se, että mä luulen, että tämä on semmoinen julkinen yksityisvalmennus, josta mä oon käyty eniten lävitse just näitä ihan alkutason pelejä, että mitkä on optimilinjoja hyvin spesifiseen pelaajapuuliin, tai hyvin semmoiseen tarkasti määriteltyyn pelaajapuuliin. Että käytännössä, jos me puhutaan jostain tämmöisestä, jos me puhutaan jostain normaalista tai sanotaan mid-stakes MTT:stä, niin meillä voi olla se, että me halutaan miettiä sitä, että mikä meidän optimipeli olisi reguja vastaan tietyissä tilanteissa, mikä meidän optimipeli olisi randomeja vastaan. Mutta tässä kohdassa taas, tai mun mielestä näissä peleissä se näyttää vaan niin selkeästi siltä, että melkein kaikki pelaajat on randomeja, eli se, että pelaajapuuli vaikuttaa vähemmän polarisoituneelta kuin mitä isommissa MTT:ssä. Nämähän on pientetasoja pelejä. Pitäisi olla ihan helppoja pelejä niin sanotusti. Ja sitten on se, että pienten tasojen pelissä, että meidän ei välttämättä tarvitse käydä, niin kuin meidän ei tarvitse tehdä mitään ihmeitä. Että usein se riittää, että me tiedetään, että se raha, mistä se raha tulee, eli minkälaisia virheitä vihut tekee, ja sitten se, että vihut tekee semmoisia virheitä, että mun mielestä on helppo rakentaa vastastrategia niitä vastaan, joka että tiukka ja aggressiivinen strategia on helppo opetella, ja myöskin se on mun mielestä hyvä pohja siihen, että jos pelataan tiukka ja aggressiivinen, että siitä on sitten hyvä lähteä laajentamaan, sitten kun mennään isompiin peleihin, alkaa tulla enemmän semmoisia samalla pelikirjalla pelaavia pelaajia vastaan. Ja nyt mä vielä kysyn, että tässä on ihan absoluuttisen viimeinen mahdollisuus. Onko kysymyksiä? Mulle ei tule mitään mieleen. Tulee vaan semmoinen ajatus, että perhana täytyy saada lisää käsiä alle ja autonta kun alkaa pelaamaan. Lisää käsiä alle ja se, että sulla on blogissa mun mielestä ollut tosi hyvää kommentointia. Todella joo, hyvää se, että ja varmaan sen olet huomannut, että pokerin osaltakin, että sen opiskelu vaatii työtä. Eli se, että
pelaaminen voi olla aika helppoa, että sä vaan meet pelipöytiin, mutta se, että jos haluaa opiskella, niin, ja se, kun haluaa opiskella, niin pilkkoo sen pienempiin palasiin. Et esimerkiksi kun mä oon tässä kohtaa sanonut, että käy lävitte nämä ranget kaikkia tilanteita vastaan, niin ei meidän tarvitse käydä kaikkia tilanteita vastaan heti rangeen lävitte. Vaan me voidaan käydä vaikka lävitte, että ok, tänään keskitytään pelkästään UTG-rangeen, mitä vihut pelaa UTG:sta ennen kuin mennään pelipöytiin. Katsotaan se range, katsotaan miltä se näyttää, mietitään miten hyvin tietyt kädet pelaa. Et voidaan katsoa ihan suoraan pre-floppi-ekvite, että jos meillä on 16 pinnan range, että miten hyvin vaikka kurkoseiska suittari pelaa sitä vastaan. Ja lähtee miettimään siitä, että miten vahva range vihulla on vaikka, ja käydä yksi tilanne kerrallaan lävitse. Ja ottaa tavoitteeksi, että jos sulla on tavoitteena käydä, että ok, vihuilla on 8 eri paikkaa, mistä ne voi avata avaamattaan pottiin käden. Tai mistä ne voi limpata avaamattaan pottiin käden. Niin jos käy lävitteet, joka päivä käy yhden tilanteen, niin sulla on vähän yli viikko, niin sä oot silloin kerennyt käymään jokaisen tilanteen läpi. Ja PS 2011 sanoi, että pienten tasojen pelit on vaikeampia kuin keskitason pelit. Tohon mä en usko. En mäkään. Pienten tasojen peleissä, niin vaikka vihu on vaikeampi saada tietylle rangelle, niin kuitenkin se, että minkälaisen tai se, että jos me ajatellaan, että minkälaisia vuotoja vihuilla on, niin se, että vaikka regu on helppo saada rangelle jossain tilanteessa, niin voi olla, että regun rangesta, sen regun rangen exploitattavuus on kuitenkin todella merkittävästi pienempi kuin heikon pelaajan rangen exploitattavuus. Et meidän ei tarvitkaan saada sitä heikkoa pelaajaa niin hyvin rangelle, koska se tekee isompia virheitä jokaisessa kohdassa kättä. Ja tosiaan PS 2011, kummassa vihun paremmin kädelle, niin se ei merkkaa, että kummassa saadaan vihu paremmin kädelle, vaan se merkkaa, että kuinka suuria edkejä me saadaan muodostettua. Ja vaikka me saadaan vihu tarkemmin kädelle, silloin kun se on regu, niin välttämättä me ei saa, tai todennäköisesti me ei saada muodostua niin isoa etkeä sellaista vihua vastaan, jonka rangeissa on jotain järkeä. Ja PS 2011 sanoo, että pienten tasojen pelissä suosittelen vain valuella pelaamista. Niin tää on se, että tohon mä haluan vähän puuttua, että me ollaan tässä kohtaa keskusteltu aika paljon sitä, että pelataan tiukemmilla rangeilla, eli pelataan enemmän valuepainotteista peliä. Mutta sillä erolla, että mun mielestä napilta, SP:ltä, kutoppista me voidaan myös pienten tasojen pelissä avata enemmän. Koska meillä on myöskin jannuja, jotka maksaa noin saman verran riippumatta siitä, että mistä positiosta se avaus on tullut. Niin silloin se, että me saadaan pelattua semmosia pelaajia vastaan kaikkein parhaiten, jos me pelataan aikaisista positioista tiukkaa, mutta myöhäisistä positioista me saatetaan pystyä pelaamaan jopa laajemmin kuin mitä keskitason peleissä. Kun keskitason peleissä regut tietää sen myöskin, että ne tietää, että sä avaat itse laajasti, ja sitten jos ne tietää, että sä itse avaat laajasti, niin sitten ne myös tietää, että ne pitää laajentaa rangea, ja silloin myöhäisen position avauksia vastaan me voidaan kohdata nimenomaan, tai todennäköisesti me kohdataan reguilta laajemmilla rangeilla vastaan pelaamista, kun se, että ne on randomeita. Ja Kaleonilta kans toi, että toi väite on vähän sama kuin, että tiukalta ABC-regulta voittaa helpommin. Voittaa helpommin ehkä pieniä potteja, mutta taas sen paljon harvemmin saa isoja voittaa vihun ylipelaamista. Tuo pitää ihan paikkansa. Pitää ihan paikkansa, ja toi on sen, mitä pitää miettiä, että me ei sinällään olla kiinnostuneita, kuinka usein me voitetaan potti vihua vastaan. Me ollaan ennemmin kiinnostuneita siitä, kuinka paljon me kokonaisuudessaan voitetaan vihulta. Ja myöskin se, että moni sanoo, että ei pysty keskittymään näihin pienemmän tason peleihin, kun siellä on ihan pelkkiä pellehermanneja vastassa, ja ne rahat ei tunnu miltään, niin se, että näissä pienten tasojen peleissä, jos nämä ottaa oppimiskokemuksena, eli ottaa niin, että näissä peleissä on kaikkein helpointa
opetella voittamaan satunnaispelaajalta mahdollisimman tehokkaasti rahaa. Koska niitä satunnaispelaajia on ihan joka puolella. Me nähdään, minkälaisia virheitä pelaajat tekee. Ja se, että satunnaispelaajat, heikot pelaajat, ihan todella valaat, ne on, kaikki on... Mun mielestä se, että tämmöiset satunnaispelaajat nyt, niin ok, satunnaispelaajat, silloin kun sä et tiedä, niin ne tulee olemaan vahvempia, mitä isompiin peleihin mennään. Mutta jos me tiedetään, että joku pelaaja on todella heikko, niin sen pelin taso ei maagisesti parane siitä, että reggaako se 1,5 taalan turnaukseen vai onko se voittanut satelliittilipun Sunday Million. Sen pelin taso ei sinällään muutu. Ja tähän kohtaan, nyt kun ei tullut kysymyksiä, niin itselläkin virtuaalinen hatunnosto, että mun täytyy ottaa varmaan joku tämmöinen Stetsoni tänne, mitä saa nosteltua. Mutta se rohkeeta kommentointia, rehellistä kommentointia Kaurikselta, todella suuri peukku. Ja voi olla, että mä laitan vähän enemmän sulle tonne blogiin kommentteja. Mä laitan ainakin nämä tekstit, mitä nyt ollaan tässä kirjoiteltu tämän valmennuksen aikana, mä laitan ne sun blogiin. Mutta myös vähän siihen, että miten pystyt itse jatkaan tästä eteenpäin. Ja, joo, kaikki kommentit kelpaa. Ja todella suuret kiitokset aktiiviselle chatille, että isot peukut YLBlle, Joel Holle, Kaleonille, Ekille, PS2011:lle, hyviä kommentteja. Ja se, että. Mun mielestä on ollut hyvä setti tässä ja vähän erilainen setti, kun toiveena oli se, että miten saadaan tiedosta enemmän irti. Ja se, että silloin tämä menee vähän eri suuntaan, että kun ei ole niin paljon, ei ole valmiita käsiä, ei ole niin paljon suoria juttuja. Joo. Ja eipä mulla oikeastaan muuta kuin, että kauniita unia. Jos olette menossa nukkumaan, huomenna on aikaisia työpäiviä, kuten MyGame siellä kommentoi. Ja sieltä tulee lisää piikkejä sarviin, kyllä. Ja mun osalta ainakin paljon onnea pelipöytiin, jos meinaatte vielä pelata. Onks Kaurilla jotain? Kiitos vaan kaikille chattailija. Tasapuolisesti. Eipä mitään. Hei ja huomiseen. Tai hei ja tulevaisuuteen.